Tervetuloa ja meillä on tänään teema on apteekki. Eli puhutaan vähän apteekista. Ja mä laitan sulle materiaalin tähän näkyviin. Eli täällä meillä on vähän ensin sanoja. Mä ehkä kirjoitan sulle tähän sanojen päälle jotakin informaatiota. Ja nyt voidaan, kun me ollaan ihan kahdestaan tässä, niin me voidaan ihan katsoa, mitä nämä sanat tarkoittaa. Tässä on sana resepti ja tabletti, voide, lääke, vitamiinit, korvatipat, silmätipat. Täällä on monta sanaa, niin onko tässä joku sana, joka on sulle ihan tuttu? Joku sana, sinä tiedät hyvin. Joo. Minä tiedän. Mikä? Minä valitsin. Joo, jos on tuttu sana, niin sano, mikä sana on sulle ihan hyvä ja selvä. Oi, mä laitan ikkunan kiinni, täällä on niin paljon auton ääniä kuuluu tuolta laittaa. Ja mä teidän reseptilaki virus. Ja reseptilaki lääkkeet. Ai niin, tuossa oli resepti. Asiakkaat, joo, resepti, lääke. Lääkemaeros. Joo. Onko se on, like, englantin sano on description or prescription? Joo, tai se on, onko se sama description, jos mä ymmärrän, niin se on juuri se kuvaus. Mutta ehkä se on juuri se paperi, jonka lääkäri antaa sinulle. Joo. Ja sinä menet paperin kanssa apteekkiin. Mm-hmm. Onko se sama? Joo. Sitten kyllä. Joo. Tai nykyään se tulee e-resepti. Joo. Ja. Selmatipat. Se on laitan selmat. Kyllä. Kun minä olen allergia, oivo, ja minä laitan selmatipat mun selmat. Ja sitten korvatipat, kun selmatipat, mutta laitan korvat. Kyllä, kun on korva kipeä. Ja niin. Korvakipiä on oiman. Joo. Minun korvat. Joo. Joo. Voi olla, että sitten on korvakipeä ja täytyy laittaa. Korvakipiä. Resept ja kat. Minä en tiedä, mikä se on. Tiedätkö sanan asiakas? Joo. Ja sitten jos sä ajattelet resepti plus asiakas, sä olet apteekissa. Ja siellä on yksi kassa reseptiasiakkaat ja yksi kassa. Siellä voi lukea käsikauppa-asiakkaat. Eli ei ole reseptiä, ja jos sulla on resepti, sä olet reseptiasiakas, asiakas, customer. Joo. Ja esimerkiksi kun lääkäri antaa reseptiä, sitten meni apteekkiin. How to say that? Show. Näytän.
nautan. Resepti ja shakat. Joo, niin joo. Sä näytät reseptin, silloin sä olet resepti, asiakas. Aha. Customer with recept. Ah, niin, no niin. Joo. Mutta pääsi kaupallakin ei ole reseptiä. Joo, joo, se voi olla joku sellainen, ei ole lääkäri. Lääkäri ei anna sinulle reseptiä, vaan sinä vain menet ja ostat. Aha, okay. Joku lääke. Se voi olla burana tai se voi olla panadol tai se voi olla joku ibuprofeeni tai ja sitten allergia tabletti. Joo. Joo, esimerkiksi. Mm. Ja esimerkiksi. Mm-hmm. Ja joo, minä ymmärrän, että tabletti pilari tai kapsili. Mm-hmm. Joo. Se on tablet, pills and a capsule. Joo. Mm. Joo. Erilaisia tyyppejä lääkkeistä. Joo. Ja minä ymmärrän, myös on vitamiinit ja kummimittari ja verin painimittari, minä ymmärrän. Joo. Ja mutta minä ymmärrän myös on sarkilaki, like the tablet. Joo. Minulla on parkipia or something. Joo, käytätkö esimerkiksi panadolia tai... Panadolia, joo. Joo. Ja, mutta minä en ymmärrä, että lastari. Ja nestiin mainin laki. Joo. Oh, lasteri. Minusta on, se ei ole plaster. Ei. Joo. Okei. Okay. Katsotaan, tuossa on, niin kuin, voi olla tällaisia laastareita. Yeah, but if like I have wounds and then I need to put the plaster, is it so? Joo, joo, jos sulla on joku haava, joku kipeä, niin laitat sun haavan päälle laastari. Onko se plaster? Minä ajattelen. Niin. Laastari. Ja entä nesti mainin laki? Joo, tämä neste on liquid. Se on liquid, eli se on sellainen medicine, sellainen lääke, joka on liquid. Se ei ole tabletti, se ei ole kapseli, vaan se on, se voi olla vähän niin kuin vettä, neste. Neste on niin kuin, sinä voit esimerkiksi, jos on kova yskä, voi olla sellainen pullossa lääke. Aha. Se on neste, ei tabletti. Oh, esimerkiksi kuin like vitamiini ja laitan vettä, then it will melt. Joo, joo, mutta nestemäinen voi olla niin kuin, tämä on myös nestettä. Vesi on nestettä. In liquid form. Liquid form, okay. Ja sinä ostat esimerkiksi yskän lääke for gauk. Sinä ostat liquid, niin. Liquid, se on, joo, nestemäinen. Okay, now I understand, like, how you call that? In a liquid form, but it's also medicine. Okay. Joo, tämä ei ole oikea lääke, mutta tämä on tällainen, niin tämä on nestemäinen, koska täällä on, sinä näet, on nestettä. No niin, now I know. Joo. Tämä on sellainen yrtti, herbs. Okei, okay, joo. Entä siidi? Mikä siidi on? Mikä?
city or side? City. Side. Like in English, side. City. En tiedä. It's a life. It's a last word, or is it like? Side. Joo, city. Tämä. Jos sinulla on, mulla ei tässä nyt ole sidettä, mutta se voi olla sellainen, sulla on haava kädessä ja sinä laitat. Okay. Ja sitten voi olla monta kertaa kierrät, niin se on side. Side. It's like a tape, but it's for. Joo, se voi olla monta. Band. Joo, se voi olla sellainen rulla. It's a bandage. Voi olla, joo. Joo. Yeah, bandage. Now I know, yeah. Joo, joo. Täällä on kuin, joo, binder ja bandage. Joo, joo, voi olla. Joo, se. Sitten tässä on enää yksi sana. Voide. Yeah. Onko voide vieras sana? Voide. Joo, onko sulla voidetta? Mulla on tässä esimerkiksi passipaktia tämä on. Oh, okay, the cream. Joo, joo, tämä on voidemainen. Täällä on, joo, voi ottaa ja laittaa voidetta. Joo. Ja kun minulla on itchi, ihonen, minä laitan voidetta. Voidetta, kyllä. Jos on iho kuiva tai iho rikki, niin kuiva, joo, iho, sitten käytät voidetta. Joo. Kyllä. Ja minä laitan paljon voi de mon ihoinen. During the talven aikana. Joo, sä voit sanoa, että iho kuivuu talvella. Joo, iho kuivuu talvella. Joo. Yeah. Mä laitan voidetta. Voi olla käsivoidetta. Joo. Joo, Suomessa iho kuivuu tosi paljon talvella, koska, joo, koska on kylmä ilma. Kylmä ilma. Joo. Se tekee, ja kun ilma vaihtuu, niin sitten iho kuivuu tosi paljon. Joo. No, nyt testataan, mitä me muistamme. Tässä on näitä samoja sanoja. Niin, lääkäri antaa sinulle tämän. Se voi olla paperi. Mm-hmm. Lääkäri antaa sulle sen. Ja kun sä menet apteekkiin, niin sä et saa apteekista lääkettä, jos sulla ei ole tätä paperia. Mikä paperi se on? Lääkemääräys. Reseptiä. Joo. Joo. Reseptiä. Kyllä, se on. Resepti tai lääkemääräys. Normaalisti puhe. Joo, puhekielessä me puhutaan vaan, että mulla on resepti. Joo. On helppo sanoa resepti. Joo, se on helpompi. Yeah. Toi on niin pitkä sana, lääkemääräys. Joo. No, kun sulla on kipua, niin mitä sä otat? Tablette ja pillerikapseli. Voi olla, joo. Tabletti tai sitten lääke. Lääke voi olla kaikki. Tabletti, pillerikapseli. Tippa, se voi olla kaikki. Tabletti tai vain lääke. No, kuka on töissä apteekissa? Lääkäri. Tai... Ei ole lääkäri apteekissa. Lääkäri on sairaalassa. Joo, mutta... Minä en muista, onko reseptiä. Siellä voi olla eri ammatteja, mutta tavallinen. Niin. Joo, farmasist. Farmaseutti. Se on melkein sama farmasisti, joo. Se voi olla myös
apteekkari, jos hän omistaa sen apteekin. Voi olla apteekkari tai sitten voi olla proviisori. Joo, proviisori, okei. Okay. Joo, mutta farmaseutti tavallisesti on töissä apteekissa. Joo. Joo. No sit sä just kerroit, että sulla on talvella kädet kuivat. Niin mitä sä käytät kuiville käsille, kun kädet on kuivat? Voiti, käsin voidi. Joo. Voide tai käsivoide. No entäs, jos sulla on silmät kuivat? Silmätipat. Joo, mä katson, onko mulla, mutta mulla ei ole tässä. Mä olen vähän tarvitsisin, koska silmät on kuivat, mutta en muista koskaan laittaa. Joo. Silmätipat, joo. No, jos ei syö monipuolista ruokaa, jos ei syö salaattia ja porkkanaa ja hedelmiä ja ruokia, jossa on vitamiineja paljon, niin mitä voit syödä? Se on vitamiini. Niin, tietysti on parempi syödä hyvää ruokaa, mutta on joskus vaikea löytää ruokaa, jossa on kaikki vitamiinit. Joo, vitamiini tai vitamiinit? No, Se voi olla yksi vitamiini tai sitten vitamiinit tai vitamiineja. Mä syön vitamiineja. Että tässä on yksi kappale. Joo, okei. Okay. Vitamiinia tai vitamiinit on more niin. Than two. Joo. Kyllä sä voit laittaa tähän myös teen perään, niin sitten se olisi niinku kaikki vitamiinit. No niin. Joo, ymmärrän. No sit jos on, muistatko mikä on nilkka? Nilkka. Nilkka, se on jalan osa, jalka. Ja sitten jalan alhaalla on nilkka. Onko se ankle? Ankle. Joo, nilkka. Mm-hmm. Niin jos sun nilkka menee huonosti, mm-hmm. niin joo. Mitä sä laitat nilkan ympärille? Side. Joo, tosi hyvin side. Sä muistat. Joo. Se oli uusi sana. Joo, side. Joo. Nopeasti muistat. Joo. No, sitten jos haluaa, jos sä haluat reseptilääkkeen apteekissa, sä menet apteekkiin ja sä haluat ostaa reseptilääkkeen, niin ainakin isossa apteekissa sun täytyy ottaa sellainen pieni, jossa on numero. Mm-hmm. Sun täytyy odottaa. Niin okay. Mikä se sellainen? Sä otat sellainen aparaatti ja sit sä otat sieltä numeron. I forgot the name, but it's like reseptilääkettä. Ei. Se on niinku, se on tota, siellä on sellainen kone, josta sä otat numeron. Joo, I know that. Joo. It's like, I don't know what's the name, but it's the thing that you can take your number. Joo. Vuoro, okei. Okay. Joo, oh. Vuoronumeron. Niin, sit sä otat vuoron numeron. Joo. I always joo. Say that. Yeah, kyllä. Vuoronumero. Joo. Otat vuoronumeron, kun sä haluat reseptilääkkeen. Joo, vuoronumero. Ja sit jos sä haluat Kelan korvauksen. Kela maksaa jonkun prosentin, niin mikä sun täytyy näyttää? Se Kela-kortti. On, se voi olla Kela-kortti täytyy Kela-kortti. Näyttää. Joo. Joo, Kela-kortti. Sitten sä voit saada Kela, oi, nyt mennään takaisin tänne. Sä voit saada Kela-korvauksen sieltä, kyllä. Joo. Eli
Kela-kortti. Joo. Ja sitten farmaseutti. Farmaseutti liimaa sinne sun lääkepurkin ympärille sellaisen paperin. Mikä se on se, mikä tämä paperi on täällä? Tiedän englantia tänään, mutta minä en tiedä. Mikä se on englanniksi? Label. Okay. Label. It's okay. Like information label. Joo, joo. No se on ehkä, niin se, mä luulen, että se suomeksi me sanottaisiin vaan, että se on etiketti. Etiketti, aha, niin. Okei. Okay. Sama kuin filipiniläinen, etiketti. Okei, okay. Joo, joo. Sinne farmaseutti liimaa lääkkeisiin etiketin. Ja sitten siellä on kyllä se informaatio, siellä on se tieto sieltä. Joo. No, mitä apteekista voi ostaa? Mä voin ostaa apteekista on lääkkeitä. Mm-hmm. Ja vitamiini, mm-hmm. voide, selmatipat, korvatipat, ja paljon muita on lääkkeitä. Joo, siellä on paljon tarvikkeita, mutta esimerkiksi lääkkeitä, vitamiineja, voiteita, tippoja, kaikkea. Käytkö sä usein apteekissa? Joo, eilen minä. Joo, eilen menin apteekin, ja koska minä ostin mun allergia tabletti ja ilmatipat, koska minulla on koivu allergia. Aha, joo. Nyt on ehkä vähän paha aika sinulle. Joo. Joo. Olen takaisin Suomessa. My voice is gone. Joo, minun ääni menee. Voi sanoa, että mun ääni. My voice is not good and I have mun silmät also on, I don't know, it's itchy in Finnish, itchy. Onko se niin kuin silmät ovat kipeät? Ei kipeä, mutta itchy. Kutittavat, itchy. Joo. Kutittavat, ja minulla on vähän uskoa. Joo, yskä. Uskoa ja vähän plussa, mutta nyt ei ole. Minä olen paremmin. Joo, nyt on parempi. Jos sinä otat allergialääkettä, niin väsyttääkö ne sinua? Ei todella, not really. Ei ole, koska mun allergialääkettä on parempi. Minä en ole väsynyt. Nimi on dicloridin. Aha. Se on sinulle hyvä lääke. Se ei väsytä. Joo, hyvä lääke. Joo. No sitten tässä on vielä nämä kaksi sanaa, reseptilääke ja käsikauppalääke, niin voitko sanoa esimerkiksi, mikä on reseptilääke?
Reseptilääke on se on lääkäri antaa reseptiä Joo. ja sitten menee apteekin nautaa reseptilääke. Joo. Kasi kaupan lääkitä ei ole reseptiä. Niin. Esimerkiksi voi ostaa laki, mutta ei nauta reseptiä. Niin. Voi ostaa esimerkiksi särkylääkettä, vaikka panadolia ei Joo. tarvitse reseptiä. Joo. Joo. Hyvä. Hyvin meni testi. Muistit Kiitos. hyvin nämä sanat. Kiitos. Joo. Ja sä jo vähän kerroitkin, että milloin sä käytät lääkkeitä. Sulla on koivuallergia ja käyt aika usein apteekissa. Käytkö apteekissa vain, jos sä ostat lääkettä, vai menetkö apteekkiin myös joku muu syy? Onko aina syy se, että sä ostat lääkettä? Joo, kun mun allergian lääke lopun, niin menen apteekkiin. Joo. Mutta minä ei ole aina kauta lääkettä, koska minä en halua. Joo. Kun esimerkiksi ei ole paha. Paha, not bad. Minä en halua kautta lääkettä. Mä voin kautta first aid remedy, home remedy. Home Joo, remedy. joo. Mä en halua käyttää lääkettä, kun oireet eivät ole pahat, kun mun symptomit, oireet, Joo, symptomit, joo. symptoms, Oire. eivät Mitä ole on? pahat. Oire. Oire. Symptoms. Ah, the symptoms, okay. Yeah, oireet, okay. Kun oireet eivät ole pahat, en käytä lääkettä. Ei ole Joo. kiva syödä lääkettä. Joo. Okay. Onko sun apteekki lähellä kotia? Eikä, koska menen kahville ja apteekin, koska minusta on 15 minuuttia Okei, kahville. Joo. joo. Sä voit sanoa, että 15 On minuutin minuutin kävelymatka. 15 minuutin matka. Kävelymatka. Joo. Oh, Onko apteekissa, joo, onko Suomessa kallista? Ei, se oli kallista minusta. Mm. Koska Filippiinillä Mm. lakittaa ja lääkärin, nauta lääkäri tai ors tosi kallis. Ahaa, joo. Ei ole halpaa ja sitten I don't know, I forgot the free. I forgot no free, but I forgot in Finnish. Joo, ei ole, onko käsikauppalääkkeitä vai? Joo. Kaikki on maksaa. Aa. Joo. Filippiini ei ole. Joo. Ei ole. Ei ole ilmaisia lääkkeitä. Tai sitten ei ole varmaan sama Kela-prosentit. Ei. Joo, ei ole Kela-korvausta. Joo, ei ole. Kaikki on maksaa. Joo, joo. No, minkälainen lääkekaappi sulla on? Sulla on varmasti
allergialääkkeet sun lääkekaapissa? Mitä vielä normaalisti sulla on? Mulla on borana ja ei ole, mulla on vitamiini, mutta ei on se on lilla sitä. Ja eikä on vain burana ja allergia ja lasita, koska minä en halua. Et halua käyttää paljon. Joo. Ehkä sulla on, onko sulla siteitä tai jotain sellaista first aid? Ei. Ei, ei mutta meillä on, ja mulla on, meillä on Vanua. Small. Yeah. Mutta ei ole aina auta, koska we don't really have that kind of like broken legs. Joo. Mutta se lääkekaappi aina pitäisi tarkistaa. Minullakin on vähän huonosti tavaroita siellä, mutta jos jotakin sattuu, niin hyvä, että on plaster-laastareita tai jotakin pientä siellä, jos tarvitsee nopeasti. No, joo, apteekissa mä ostan lääkkeitä, mä haen reseptilääkkeitä, mä näytän sen Kela-kortin tiskillä ja sitten jos mä en tiedä jotakin, niin mä kysyn apua farmaseutilta. Tässä on ehkä farmaseutti, joka sitten auttaa ja neuvoo siellä. Mun pitäisi mennä hakemaan verenpainelääkettä apteekista ensi viikolla. Loppuu lääkkeet pian. Joo. Son. Mutta suun, joo, pian. Joo, mun täytyisi mennä, mutta okay. Olen vähän laiska, en käy usein apteekissa, koska myös minä en halua syödä lääkkeitä ja en halua mennä apteekkiin, mutta täytyy. No, jos sä olet apteekissa ja sä et löydä, et tiedä missä joku lääke on, mitä sä etsit, niin mitä sä kysyt farmaseutilta? Joo. Minä kysyn anteeksi, mitä teillä on allergiatabletteja? No, sit mä varmaan sanon, että no, onko sulla reseptilääke vai ostatko käsikauppalääkettä? Minä ostan käsikauppalääkettä. Aha, okei. No sitten ne on tuolla oikealla puolella. Niin. Joo. Joo, kiitos. Minä menin näin. Katsomaan. Minä menin katsomaan. Kiitos paljon avustasi. Joo. Se mä näen, I see. Mutta sitten mä menen katsomaan, I will watch, se on kun katsoa, nähdä, joo, nähdä ja katsoa. Se on, mä menen katsomaan, minä aktiivisesti haluan katsoa, missä ne lääkkeet on. Joo. Ja sitten voi sanoa kiitos avusta, kiitos paljon avusta. Kyllä, joo. What about say, kiitos paljon avustasi. Onko sama? On, joo. Okei. On. Se on vaan vähän pitkä versio. Mutta kiitos avustasi on parempi ja helpompi. Joo. Ei tarvitse sanoa pitkästi. No, otetaan tässä lopussa vielä yksi tai kaksi tehtävää, ja sulle sopii nyt tämä numero 2 hyvin. Sä tulet apteekkiin ja sä haluat kysyä. Numero 2. Joo. Nyt
me olemme okay. apteekissa ja sä etsit, mutta sä et löydä. Ja sä haluat kertoa vähän tarkemmin, että minkälaista allergialääkettä sä haluat. Mitä sä sanot? Joo, moi, anteeksi, meissähän teillä on allergilääkettä, koska minä ei laudan. Minkälaisia allergialääkkeitä sä etsit? Sen nimi on Dicloriden. Dicloriden. Onko se, kirjoitanko mä väärin? Joo. Se on viheriä. Green. Mm. Onko se paketti? Joo. Rassia. No, vihreä rassia. Aha. Ja vihreä rassia. Pieni. Joo. Vihreä ja pieni rassia. Okei. Okay. Joo. Joo. Ja sitten minä haluan ostaa silmätipat myös, mutta ei laudan. Loidan. En löydä niitä. En löydä niitä. Mm. Missä se on? Joo, missä se on? Voisitko neuvoa? Voisitko auttaa? Joo. Mm. Please. Joo, se please on täällä jo sisällä. Sä sanoit, se on toi isi. Voisitko? Oh. Voisitko? Tämä isi on please. Voisitko? Joo. Would you please? Joo, kun, voisitko auttaa? Se on ihan kohtelias, mitä sä sanot. Joo. Ja sitten vielä yksi tehtävä. Kysy apua. Sulla on joku probleema. Täällä on silmää kutittaa. Sulla voi olla rakko jalassa. Voi olla korvakipeä. Flunssa tulossa, on yskä, nuha, joku probleema, kuivat kädet, väsyttää, joku probleema, ja sä kysyt farmaseutilta neuvoa, mitä sä sanot? Moi, anteeksi. Voinko apua minua? Koska minulla on flunssa. Minä tarvitsen flunssa lääkettä. Ja silmätipat, koska minulla on silmät on kutisevat. Joo, ja sitten minä myös on minä tarvitsen allergialääkettä. Joo. Eli kun sä kerrot jonkun oireen, mikä sulla on. Mulla on flunssa ja mä tarvitsen siihen flunssalääkettä ja silmätippoja. Mun silmät kutisevat ja on joku oire. Apteekissa he yleensä tosi mielellään neuvoo, jos on joku probleema, ja he ainakin yrittävät auttaa, mutta he eivät tietenkään sitten. Mä olen joskus apteekissa kysynyt neuvoa sellaiseen asiaan, että he sanovat sitten, että mene lääkäriin. Emme ole lääkäri, mutta voimme auttaa, jos on joku
sellainen. Joo. Mutta mitä sitten apteekissa voi vielä kysyä, niin he voivat kysyä esimerkiksi tässä dialogissa, mä haluaisin yskän lääkettä, no onko se aikuiselle vai lapselle, minkä ikäiselle ihmiselle tämä lääke on. Ja sitten he usein kysyvät myös, no nyt meillä ei ole tätä merkkiä. Tämä, katsotaas mikä mulla on täällä, on esimerkiksi Sanofi tai voi olla joku firma tekee lääkettä. Ja he kysyvät, että nyt ei ole tämä, mutta on sama lääke, mutta toinen firma. Sopiiko sinulle, että otatko toisen firman saman lääkkeen, niin voi sellaista kysyä. Mutta tuleeko sinulle joku kysymys vielä? Haluatko kysyä jotakin? Mä ajattelen, sulla oli tästä teemasta tosi hyvä sanasto. Joo. How to use the tablet and how many kertaa. Okei, okay. Joo. Eli hyvä. Kirjoitetaan vielä tähän. Näkyykö sulla tällainen valkoinen screeni nyt? Niin mä voin kirjoittaa tähän. Eli how to use this medicine. Miten tätä käytetään? Miten tätä käytetään? Se on hyvä. Yeah. How you use this? Ja sitten kuinka monta kertaa päivässä minä otan tätä lääkettä? Okay. Esimerkiksi how many times? Joo. What else there would be? Ja sitten kun lapsi otan lääkettä, onko sopii minulle tai lapsille tai aikoinen, mikä paremmin lapsille. Joo. Nyt voi kysyä, että sopiiko tämä sama lääke lapselle tai aikuiselle, tai voinko minä ottaa tätä lääkettä myös? Is it okay that I take this also? Voinko minä ottaa tämä lääkettä myös? Se on lapsen lääke. Tai sopiiko tämä lääke aikuiselle vai lapselle? Tai kuinka monta päivää tai kuinka kauan minä otan? Joo. Otan lääkettä, koska teillä on lääkettä. There is like that. You can take only like 7 days, something like that. Joo. Kuinka monta päivää mä otan tätä lääkettä, tai sitten aika usein on kuinka pitkä kuuri se on. Kuuri on niin kuin se period, that maybe some antibiotic. Joo, se voi olla, voi olla esimerkiksi 5 päivää, 7 päivää. Kuuri. Esimerkiksi kuinka pitkä kuuri se on, mutta ihan sama kuinka monta päivää mä otan tätä lääkettä. Joo, tosi tärkeitä kysymyksiä. Joo, miten tätä kautetaan, kuinka monta kertaa, kuinka monta päivää minä otan tätä lääkettä, sopiko tämä lääkettä lapsille ja aikuisille, kuinka pitkä kuuri se on, päivää, sopiko tämä lääkettä aikuisille tai lapsille. Kuinka monta päivää mä otan tätä lääkettä? Voinko minä ottaa tätä lääkettä myös? Jos se on vaikka esimerkiksi lapsen lääke, niin
Joo. Hienoa. Joo, kiitos. Kiitos hyvistä kysymyksistä ja nyt sitten rohkeasti apteekin puhumaan. Joo, se on apteekissa, tärkeää. Joo, apteekissa he usein tosi mielellään puhuvat ja auttavat, jos vaan. Joo, joo, kyllä. Apteekin myyjä. Hyvä. Kiitos paljon Milagros ja oikein hyvää viikonloppua sinulle. Ja samoin. Thank you. Kiitos. Mukava kun tulit. Hei. Yeah. Nähdään. Joo, thank you. Nähdään.